kokoomuksen varapuheenjohtaja Elina Valtonen. Näyttää siltä, että Turkki laittaa yhä enemmän vain kapuloita rattaisiin Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys neuvotteluiden aloittamisen estämiseksi. Millä mielin olet seurannut näitä tuoreimpia käänteitä? No kyllähän tämä tietenkin harmillista on, mutta en mä ole mitenkään huolissani oikeastaan ollenkaan, että tämä menee aikanaan eteenpäin ja nyt kaikista tärkeintä on se, että me luotetaan siihen, että niin kuin meillä on ollut jo aina vahva oma maanpuolustuskyky ja meillä on nyt myös erittäin vahva tuki meidän kaikilta ystäviltä, eli tässä ei ole mitään hädän poikastakaan tässä tilanteessa. Miten arvioisit, miten Suomen ulkopoliittinen johto on näitä keskusteluita Turkin kanssa edistänyt? Kyllä mulla on tosi syvä luottamus kyllä meidän ulkopolitiikan johtoon. Ei tässä ole niinkään Suomesta kyse, ei itse asiassa niin paljon ilmeisesti Ruotsistakaan. Turkilla on omat vaatimuksensa ja me otetaan tietysti heidän turvallisuushuolensa vakavasti, se on ihan selvä. Mutta siitä päivästä alkaen, kun Suomi ja Ruotsi hakivat NATO-jäsenyyttä, niin tämä on kyllä vähintäänkin Naton intressissä yhtä paljon kuin meidänkin intressissä saada tämä asia eteenpäin. Onko jotain käytännön asioita, missä Suomi voisi Turkin kanssa neuvotella, että jos ei nyt sanota antaa periksi, mutta neuvotella? Ilman muuta neuvotellaan ja me ollaan oltu tietenkin jo käyty keskusteluita heidän kanssaan ja näin, mutta on päivän selvää, että me ei luovuta meidän tärkeistä periaatteista, meidän arvoista, ihmisoikeuksista ja oikeusvaltioperiaatteista. Mitkä ovat sellaisia asioita, mistä pitää kiinni eikä saa antaa periksi? No esimerkiksi se, että jos puhutaan henkilöiden luovutuksista, niin nämä on meidän oikeusjärjestelmän asioita ja meillä ei ole tapana, että politiikka niihin puuttuu. Niin, puolustusministeri Antti Kaikkonen tuossa kehotti varautumaan jo siihen, että Madridin huippukokoukseen mennessä tämä tilanne junnaa edelleen paikoillaan. Jos näin käy, mitä se tarkoittaa? No tämä tosiaan nyt on tilanne ollut tässä nyt jonkun aikaa se, että ei ole pystytty ollenkaan ennakoimaan, että missä kohtaa asiat liikahtaa eteenpäin. Se on harmillista meidän kannalta sen takia, että oltiin tietysti lähdetty siitä, että tämä prosessi olisi mahdollisimman nopea ja oli jopa toiveissa se, että syksyllä oltaisiin jo kaikissa maissa päästy ratifioimaan. Mutta ei se sitä itse asiaa muuta, että Suomi on käytännössä jo NATO-maa ja jonain päivänä se vielä on sitten ihan kansissa ja kirjoissa. Mitäs arvioisit, milloin Suomesta tulee Naton jäsen? No hirveän vaikea lähteä arvioimaan tällaisia asioita. Lähdetään ainakin siitä, että Turkissa on vuoden päästä parlamenttivaalit ja en pitäisi ollenkaan pois suljettuna, etteikö nämä tietyt vaatimukset liittyisi myös omaan sisäpolitiikkaan. Mitäs arvioisit Naton roolia tässä? Että sekin tuntuu aika erikoiselta, että järjestössä on tällainen mahdollisuus, että yksi jäsen voi mielivaltaisin perustein estää toisen jäsenen pääsyn edes neuvotteluihin. Olisiko Natolla jotain korjauksen paikkaa tässä? No tulevaisuudessa varmaankin tällaistakin asiaa pohditaan Natossa, mutta on tietysti selvää, kun puhutaan turvatakuista, sotilaallisista turvatakuista, niin silloin pitää olla vahva tuki kaikilta jäsenmailta. Mutta nyt on kuitenkin niin, että Suomellahan on käytännössä jo poliittiset turvatakuut, myös sotilaalliset turvatakuut erittäin monelta meidän kumppanimaalta ja ystävältä. Eli me ollaan kyllä hyvin, hyvin lähellä jo ikään kuin sitä samanlaista suojaa, minkä Nato itsessään jo tarjoaisi. Entä Naton jäsenmaat, voisiko tätä miettiä sotilasliiton näkökulmasta tai puolustusliiton, että jatkossa tätä sääntöjä jotenkin muutettaisiin, että tällainen politiikka ei olisi mahdollista, mitä Turkki nyt harjoittaa? No nyt on varmaan parempi tässä vaiheessa, kun me ollaan vielä tässä niin kuin eteistilassa, niin ei lähdetä suoraan muuttamaan Naton jäsenkriteereitä tai myöskään sääntöjä. Eli eiköhän nyt odoteta rauhassa, että ollaan jäseniä ja sitten lähdetään ystävien kanssa neuvottelemaan, että miten jatkossa olisi asiat paremmin. Ja loppuun vielä yksi kysymys. Onko tärkeää, että Suomi ja Ruotsi etenevät tässä nyt yhtä jalkaa? Me lähdettiin Ruotsin kanssa tähän yhdessä. Meillä on tiivis puolustusyhteistyö, joka on tiivistynyt vain viime vuosien aikana, ja on selvää, että me katsotaan tämä prosessi myös yhdessä maaliin asti. Eli Suomi ei lähde jäsenyysneuvotteluihin, jos kävisi niin, että se olisi mahdollista ilman Ruotsia? Meille tämä Nato on tietenkin vuosikymmenten ja tulevaisuuden ratkaisu, ja nyt ei todellakaan kyse muutamasta viikosta tai kuukaudesta, ei ole minkäänlaiseen paniikkiin, minkäänlaiseen hätään aihetta. Kaikki menee aikanaan eteenpäin, ja on todella tärkeää, että me pidetään Ruotsin kanssa yhtä myös tässä vaiheessa. Hyvä, kiitoksia Elina Valtonen. Kiitos tosi paljon.